Taidepoliittinen huippukokous on esitys, jossa taide ja politiikka tapahtuvat yhtä aikaa tällä samalla lavalla. Tervetuloa Guggenheimin vastaiseen kulttuurimarksilaiseen homorummutukseen. Ja jos jää aikaa, niin muutama sana sitten vielä Natosta. Kun väkeä on tällainen määrä, niin joku raukka taitaa luulla, että täällä jaetaan rahaa. Nämähän on sellaisia avauksia, joita perussuomalaiset on meillä perinteisesti tehneet. Täytyy muistaa se, että hyvä taide on hyvää taidetta. Luovuus ja innovatiivisuus. Tänä iltana 10 puolueen edustajat esittelevät tuoreita taide- ja kulttuuripoliittisia linjauksiaan. Teillä, hyvä yleisö, on mahdollisuus reagoida ja ottaa kantaa jo puheiden aikana. Sininen kortti tarkoittaa ole konkreettinen, havainnollista. Valkoinen kortti tarkoittaa miksi. Tämä on suora pyyntö poliitikolle selittää sitä, mitä hän juuri sanoi. Mitkä olivat hänen lausuntonsa taustalla olevat syyt, ideologia, agenda tai logiikka. Seinän takana on meidän innostunut ja intoa puhkuva uutishuoneemme, jossa asiantuntijat kommentoivat koko ajan poliitikkojen puheita. Meidän tulee pitää huolta siitä, että taiteen perusopetuksen resurssit maassa pysyy kunnossa. Oletteko edelleen sitä mieltä, että tämä päätös oli oikea, että draama ja tanssi ei kuulu lapsille? En lupaa ensi vaalikaudelle lisärahoitusta yhdellekään taidepolitiikan kannalta tärkeälle budjettimomentille. Minun mielestä kulttuuri on erittäin tärkeä politiikan teon väline. Meille jäi ehkä enemmän kysymyksiä kuin vastauksia tästä. Please bring the cake into the room. Tuodaan kakku tilaan ja sivistys, taide ja kulttuuri ovat parasta puolustuspolitiikkaa. Parasta taiteen tukemista on taiteilijan työn tukeminen. Julkisen sektorin rinnalle kaivataan luonnollisesti enemmän yksityistä rahaa. 20 vuoden päästä me pidetään perustuloa tässä maassa samanlaisena itsestäänselvyytenä kuin peruskoulua nykyisin. Vasemmistoliitto on esittänyt kulttuuriseteliä, jolla varmistettaisiin kaikkien lasten ja nuorten mahdollisuus kulttuuriharrastuksiin. Eikä valtion kulttuurin kohdistamat määrärahat saa jäädä kasvukeskuksiin. Teillä ei tarvitse olla purjevenettä, ei rantaruottalaista kettufarmia, eikä tarvitse osata yhtään ainutta snapsilaulua, jotta voisi hakea apurahaa myös suomenruotsalaisilta säätiöiltä. Seuraavaksi me kuullaan aitoja Suomen eduskunnassa ja valtiopäivillä esitettyjä puheenvuoroja näyttelijöiden esittämänä. Keskustelu Itellan postimerkeistä. Valtiopäivät 23.5.2014. Se ei satu olemaan minun ideologiaani, eikä niiden henkilöiden ideologiaa, jotka tunnen, joten mielestäni on paheksuttavaa tällaisten merkkien laittaminen postimerkkiin. Ihmisruumissa ei ole niinkään väliä, onko se takapuoli, käsi vai kasvot, mikä on kuvattu. Kaikista saadaan yhtä kaunista ja hyvää taidetta. Minulle Tom of Finland postimerkki käy hyvin. Ja voisin todeta edustaja Niikolle, että ollos huoleton. Nämä merkit ovat tarramerkkejä, niitä ei tarvitse nuolla. Tässä siis on edessämme Itävallan liikuttamisasiainministeriön edustajat, jotka tässä kohta tulevat tanssimaan meille ministeriön hymnin.